Mikko, tiukka tappio teille tänään. Millainen peli sun mielestä oli? Suhteellisen sekava peli, että tasainen vääntö olisi voinut voittaa oikeastaan kumpi joukkueen vaan. Tällä kertaa vastustaja vei sen, mutta en osaa oikein niin kuin silleen tarkasti sanoa tällä hetkellä. Vauhdikas, kova temponen, viihdyttävä peli. Kolmas erä kääntyi erälle aika hyvin ja jäähyttäis rikkoa teidän peliin. Jäähyt rikko, joo, mutta vähän itse kämmältiin siinä. Oma peli hävisi aika paljon, että erä nosti karvia tai sitä myöten vähän peliä haltuun, että ei pystytty enää siihen omaan hyvään pallolliseen peliin. Erä pääsi peliin mukaan ja ei johtoonkin, mutta onneksi päästiin vielä siinä tasoihin. No nyt tuntuu tässä vaiheessa, kun SM-sarja on kaksotteluun joukkueelle pelattuna monilla, niin tuleeko tosissaan näin tasainen SM-sarja tänä vuonna? Kyllä mä uskon, että tulee. Siellä on suurimman osan peleistä, tai mitä ollaan pelattu ja mitä on nähnyt, niin on kyllä, että sinänsä mukavaa voittaa kenet tahansa, että kustannut tulee. Haluatko nostaa ketään yksilöä joukkueesta tänä teidän puolelta? En halua itse asiassa, ei tule yhtä yksilöä. Muutamia onnistumisia oli tietyillä pelaajilla, mutta kyllä sinänsä jokaisen pitää tasoa vielä nostaa. Hyvä. Ei muuta kuin Tsemin jatkoa. Kiitoksia.